Tervetuloa Helsingin yliopiston kirjaston opetusvideoon. Tietokannoissa voit tehdä perushakuja ja tarkennettuja hakuja. Perushaussa kirjoitat itse hakutekniikat ruutuun. Tavallisimmat hakutekniikat ovat and, or, not, fraasihaku ja sanojen katkaiseminen. And-hakutekniikka pienentää hakutulosta. Molempien hakutermien tulee esiintyä hakutuloksessa. Katkaisumerkin avulla saat sanan eri taivutusmuodot hakutulokseen, esimerkiksi monikot. Tavallisimmat katkaisumerkit ovat tähti ja kysymysmerkki. Fraasihaku on kahden tai useamman sanan yhdistelmä. Fraasihaussa käytetään lainausmerkkejä. Termit esiintyvät hakutuloksessa juuri annetussa muodossa ja järjestyksessä. OR-hakutekniikan avulla voidaan laajentaa hakutulosta. Hakusanat ovat vaihtoehtoja hakutuloksessa. Hakusanat voivat olla esimerkiksi synonyymejä. Jos hakulausetta jatketaan AND-hakutekniikalla, OR-haku vaatii ympärilleen sulkeet, jotta hakulause toimii. Sulkeet määrittävät hakujärjestystä. Tietokantojen perushaussa hakija kirjoittaa itse sulkeet. Tarkennetussa haussa sulkeet ovat yleensä valmiina. Kun halutaan rajata hakutuloksesta tietty sana pois, käytetään not-hakutekniikkaa. Hakutekniikan käyttöä kannattaa harkita, koska hakutuloksesta voi rajautua pois artikkeleita tai kirjoja, jotka käsittelevät molempia hakutermejä.